Tervehdys juupituupi. Meillä on tänään esittelyssä tämän näköinen kapistus. Tämä on Bluetooth 3D Air-näppäimistöhiiri, 38 euroa e-villestä. Jos sä laitat suosittelijaksi ville@santikko.net, saat 5% pois. Mikä tää on? Mihin tämmöisiä kannattaa hommata? Millä tää toimii? Tää on mulla käytössä tällaisen kapistuksen kuin Minix Neo X7 Quad-Core MediaHubin kanssa. Laitetaan descriptionin linkki molemmista. Tulee tämmöisessä hienossa paketissa. Käydään vähän nopeasti läpi, millain tämä aukii ensinnäkin. Mulla oli tässä joku työkalu. Eli täällä on toisessa päässä on tommonen pieni lovi. Se onkin itse asiassa näkyy olevan auki. Kato joo. Se painuu siis tonne lopullisesti tolleen kiinni tonne. Eli se aukee tänne ruuvi kiinni, tai ruuvimeisseli kiinni ja auki. Siellä on 3 A-paristoa. Tuolla on joku. Ilmeisesti joskus tää sattunut olla joku USB Bluetooth-kikkari tai joku tommonen. Siellä ei kuitenkaan semmoista on. Se menee takaisin näin kiinni. Täällä on nyt mulla striimi päällä. Täällä laitetaan käyntiin sitä, että täällä painetaan tuota vihreätä tuosta keskeltä. Tuonne tulee sininen valo, se avaa Bluetoothin. Painetaan uudemman kerran. Ei, nyt tuli hiiri näköviin. Elikkä oles nyt hiljaa. Noin. Eli tämä toimii, täällä on kiihtyvyysanturi sisällä ja tämä toimii niinku näin, ranneliikkeelle periaatteessa. Tämä ei ole mikään niinku esimerkiksi tämä on, eli tuolla infrapunalla toimiva, vaan tämä on täysin Bluetoothin ylitte. Eli se on ihan sama, missä sä tätä pidät. Sä voit 15 metriä olla niinku kaukana tuosta Minixistä, niin tämä toimii vieläkin. Ja mitä niinku, tämä on aika simppelisti vaan sitä varten, että tätä on huomattavasti, olipas se kova ääni. Tätä on huomattavasti helpompi käyttää. Täällä on esimerkiksi volyymisäätö. Laitetaan vähän hiljemmalle. Ei tarvitse nyt Candy Crushaaka niin lujaa soida tuolla. Tähän auttaa tämän laitteen käyttämiseen huomattavasti, koska sulla on hiiri, millä sä käytät sitä. Koska sä et pysty menee tökkimään televisioon. Tök. Vaan sun täytyy olla joku tämmönen työkalu, niinku kaukosäädin. Tää tulee ton Minixin mukana. Tää on, mitä mä sanoisin positiivisesti, huono. Tämä on hyvä. Esimerkiksi toi Minixin pikkukaukosäädin oli hukassa pitkän aikaa, koska me käytetään ainoastaan tätä. Tää asennetaan silleen tuohon kiinni, eli mennään täältä valikkoon ja setupiin. Näytetään se täältä nopeasti. Aloitusvalikkoon, tökitään tonne alas, mennään täältä, missä se on, tuolla se menee, ei väärää suuntaa, settings, Bluetooth, siellä näkyy Bluetooth Air Mouse. Eli se laitetaan Bluetooth päälle ensinnäkin tuossa laitteesta ja sitten laitetaan sitä, että se Bluetooth näkyy myös muillekin laitteille. Sen jälkeen täällä on tämmönen nappain kuin BTP, oho. BT Pairing tuossa peukalon kohdalla, jota painetaan pitkään pohjassa. Sen jälkeen se löytää, tuo Minixi löytää tämän. Ja sen jälkeen nämä voi parittaa keskenään. Sitten kun se asennetaan niin kuin Trusted Device vai onko se Paired Device, niin silloin tämä aina lähtee päälle. Eli se välillä sammuttaa, tämä sammuttaa itse, ettei se Bluetooth kulu. Keskeltä painetaan kapula päälle, toisen kerran kursori näkyviin, sitten pystyy käyttämään. Ja kun kyseessä on kuitenkin tämmöinen ranneliike, millä sitä käytetään, se on aluksi vähän hankalaa, mutta kyllä sitten esimerkiksi kun pelailee tuommoista Candy Crushaakaa tai tuommoista, niin kyllä se siitä sitten harjaantuu. Tämä oli Bluetooth Air Mouse. 15 metrin kantomatka. 37,95 e-villessä tällä hetkellä. Hinta voi muuttua. Takuu 6 kuukautta. Patterit ei sisälly pakettiin. Toimii XP, Vista, Seiska, Linux, Android OS. Tuetut laitteet. Bluetooth iPhone, iPad, Android TV Box, PC ja niin edelleen. Eli jos sulla on jokin laite, esimerkiksi tabletti tai tämmönen, mihin sä haluat näppäimistö, QWERTY-näppäimistö, tän sä saat siihen. Kun 15 metriä kantomatka, niin sä voit tätä käyttää esimerkiksi tablettia tai jotain.
tai läppäriä, jos sä teet jotain diaesityksiä, niin esimerkiksi PowerPointia. Opettajat vois esimerkiksi käyttää PowerPointissa tätä. Sulla on kursori, millä sä voit sohia sinne ruudulle. Se näkyy siinä. Läppäreissä on Bluetooth. Se toimii 15 metriä, sä voit sieltä luennoida ja näytellä millain. Systeemi toimii. Tässä tää näppäin. Tietty, että tässä hiiren klikkaus. Siinä on itse asiassa jopa hiiren kuvakin tossa molemmin puolin. Että right-click ja left-click, ne pystyy esimerkiksi käyttämään tätä PowerPointia tai tämmöistä. Tämä oli aika lyhykäisyydessään siinä tämä video. Katsottiin vähän miltä näyttää. Tämä on ollut tosi mukava. Tämä on tippunut ja kolahdellut. Tämä takakansi ei jauke. Yleensä näissä on se ongelma, niin kuin tässäkin. Ja täällä tämä takakansi, niin sitä rupeaa, niin kuin, jos kattelee telkkariin, niin rupeaa tekemään tämmöistä liikettä. Ja sitten se menee jossakin vaiheessa hukkaan ja sitten on tämän näköisiä. Mutta tässä kapulassa ei ole mitään taustakuorta, mikä voisi irrota, koska se vaatii semmoiseen oikein pienen meisselin. Ei, mulla ei kynnet riitä. Tuolla on Bluetooth 3D Airmaus. Yes. Tykkäsit. Dislaikka, jos et tykännyt. Kommentoi. Onko ihan turha kapistus? Mitä tällä tekee? Bluetooth. Se on moro.